että tässä pikkuhiljaa joukkueet lämpenee. Raikamo ottaa siinä pienen kantin vetopaikka, olisi ollut, mutta Hänniselle mies pallon pelaa. Sitten kun puolentoista minuuttia on pelattu, niin ja nyt pahasti osuu sitten Sturkoutsin mailla Sami Kosken kasvoihin ja siitä tulee ottelu ensimmäinen rangaistus ja tuleeko jopa 5 minuutin rangaistus? No se varmaan nyt näkyy sitten, että minkälainen kolhu sieltä tuli, että siinä oli vähän erikoisen näköinen tilanne, kun Sami Koski oikeastaan ensimmäisenä huitaa sen pallon ja sitten Sturkoutsi tulee korkealla mailalla ja se osuu sitten jonkin verran Sami Kosken kasvoihin. Nyt äkkiseltään arvioiden mies ei mitään erityistä suurempaa kolhua siinä saanut ja jääkin kentän puolelle, ei vaadi mitään paikkaa maalin takana. Lähtee vaihtoon, jättää pallo Lindforsille. Lindfors huolimaton syöttö, Koski pääsee siihen väliin, Koski tarjoilee Peltoarvolle, Peltoarvo ampuu tämän ottelun avaus maaliin, 12.36 pelattu, Sami Koski syöttää ja Jukka-Pekka Peltoarvo ampuu nyt SPV:n 1-0 johtoon. Joo, siinä SPV käyttää nyt erittäin hyvin hyödykseen sitten tuon espoolaisten pallon menetyksen tuolla omalla alueella ja siinä hyvä karvausta, että siellä oli pelivelillä vielä vaihto kesken, mutta hieman heikko syöttö sinne keskustaan, minkä Koski haistaa ja laittaa siihen saman tien Peltoarvelle jo, ja sit siinä ei enää Markkelin sitten kerkeä kunnolla peittää tuohon tilanteeseen, mutta tarkka laukaus joka tapauksessa Peltoarvo. Sitten Veikkolalle, Kohonen yrittää ujuttaa palloa Hankkiolle, Hankkio ei palloa pääse, kun Lindfors on ensimmäisenä pelivälineessä kiinni. Kohonen vastaan Lindfors, kovaa taistelua ja Kohonen lopulta sitten sen verran rikkoo nopeasti, laittaa Lindfors pallon peliin, erittäin hienosti hän haistaa tuon, että Kohonen aivan ereillä ole ja Markkola käyttää sen hyödyksi. Olipa hieno maali, vähän helposti menee Hannulalle, mutta kun 25 sekuntia toista erää pelattu, niin Oilers 2-1 johtoon. Joo. Näin tasoittaa tietysti yhteen, ei mennä asioiden edelle. Joo, kyllä, eli siinä pieni kaksikappalun vääntö ja Mikko Kohonen jää pikkasen siihen purnaan tuomarin vihellystä tonne ja Lindfors laittaa saman tien pallon peliin ja Markkola sitten saa tossa aika hyvin sitten tilaa, ottaa pari askelta keskustaa ja sieltä jaloista lähtee veto, että noi on pahoja tilanteita maalivahdelle. Karjala pakkipari SPV:ltä Askissa, nyt on Pajukoski kyllä aika lähellä palloa ja sitten pelaa erikoisesti nyt Mäkelä tuo tilanteen ja siinä tulee todennäköisesti rangaistuslaukaus, kun Pajukoski on karata maalin tekoon ja näin myös tapahtuu. Joo, Pajukoski siinä karkaa ja aika paljon nyt SPV pelaa purnaa, että olisi puhtaasti otettu, mutta oli niin nopea tilanne täältä, että joudutaan turvautumaan kyllä hidastuskameraan. Siinä menee kyllä vapari totaalisti pieleen ja ei näe täältä takapäin ottaa siinä. Mutta sitä että kolahtaako se sinne mailaan, niin sitä ei kyllä pysty sanoa tuossa tilanteessa, että mut siinä oli Manu Marttinen vieressä, että uskoisin, että tai ainakin toivon, että näki tilanteen eikä pelkästään sen perusteella, että oli avopaikka ja pallo lähti lavasta, että vihelletä, mutta nyt on mielenkiintoista nähdä, nyt siellä vaihdettiin maalivahtia pelivelille tähän rankkariin, että Hannula näytöt on ilmeisesti rankkareissa nyt annettu. Ossi Lallukka tulee ottamaan tämän rangaistuslaukauksen, katsotaan mitä keksii nopeakätinen Markus Markkola. Ja kyllähän jälleen tekee kylmän viileän maalin. Ossi Lallukka jälleen laitetaan kyllä aika kovaa paikkaan. Sama tilanne oli eilen, kun Sami Koski vähän kyseenalaisestikin aiheutti rangaistuslaukauksena. Silloinkin Ossi Lallukka laitettiin kylmänä miehenä tuonne Askiin. Eikä tuossa kyllä Markus Markkola vastaan, niin kyllä siinä harva maalivahti mukana noissa käsissä pysyy. Tyylikkäästi, kuten Hännisellä on tapana, purjehti siitä Oilers SPV-karvaajien välistä. Sitten lähtee Töllikkö kokeilemaan laukausta ja nyt lähtee vaarallisen näköinen SPV-vastahyökkäys. Hankkia pääsee ampumaan ja ampuu kyllä käsittämättömän komean maalin aivan alakulmaan. Tolpa kautta maaliin ja ajassa 3.46 erä. Hankkio tasoittaa nyt 2-2. Joo, jälleen kerran pelivelit näyttää tätä henkistä kovuutta ja välittömästi kuittaa sitten seuraavassa vaihdossa ton ja jälleen kerran siis kumminkin taas tilanne se, että Espoon Oilers
menettää sen pallon tuossa oikeastaan vaarallisimmalla alueella, mistä sitten peliveljet on erittäin vaarallinen noista käännöistä. Hänemisellä ei ole muuta paikkaa, hän antaa Pajukoskelle, Pajukoski purjehtii hyvin, torjuu Hannula. Sitten Hankki on jatkotilanteesta huito ohi pallosta, saa kuitenkin pidettyä pelivälineen itsellään Veikkola. Nyt odottaa Kohonen maali kulmalla, Veikkola ampuu itse ja ampuu pallon etukulmasta sisään ja vie nyt SPV 3-2 johtoon. Joo, Veikkola päättää ihan oikein tehdä oman ratkaisun tuossa tilanteessa, mutta jälleen kerran lähtee sitten siitä huolimattomasta pelistä, että toki Oilers saa ensin sen pallon tuonne hyvin tuonne maalin eteen, mutta sen jälkeen taas sieltä lähtee nopea kääntö, puolen vaihto, tuttuun SPV-tyyliin ja sieltä nousee sitten Veikkola tuota toisen pakin paikalta erittäin hyvin ja pääsee sitten kävelemään ihan tuonne vetosektorille asti. Rauhoittaa kuitenkin tilanteen Limpors. Keskeltä Fitzgeria vain vähän menee ohi hänen laukauksensa, joka kyllä aika täydellisesti epäonnistuu. Sitten Urmaas ja aivan yksin on Kohonen siellä. Mitä tekee Kohonen? Tekee maalin! Tekee vastustamattomasti maalin ja kun kolmatta erää ajassa 5-50, niin 4-2 johtoa menee SPV alivoimalla. Joo, jälleen kerran siinä SPV ja oikeastaan Mikko Kohonen ollut 45 minuuttia 50 sekuntia suhteellisen pimennossa tuossa tilanteessa ja nyt sitten saa ensimmäisen paikan, ei vielä ensimmäistä vedosta saa sisään, mutta sen jälkeen tässä voidaan seurata, että mitä tekee pelaaja, joka on muutaman kerran aikaisemminkin tuon pallon iskenyt vastaavasta tilanteesta maaliin. Erinomainen maltti ja nostaa sitten Piiparinen, nyt tulee Korhonen apuun ja aika riskillä yrittää siihen maalin eteen pelata Kukko. Koski, Markkeliin, sitten tulee törmäys. Ja siitä tulee rangaistus Rasmus Markkeliinille. Nyt on mielenkiintoista nähdä tämä tilanne uudestaan. Siinä näytti kyllä ihan tasapuoliselta kaksinkamppailulta, jossa nyt vähän huono tuuri vaan käy sitten Sami Koskelle. No joo, en tiedä siinä. Pahan näköinen osuma sinne tulee sinne reiteen, että nyt hidastuksen jälkeen ollaan varmasti täällä ja kotikatsomassa viisaampi, että ne on vaikeita palloja, noin korkea ja Markkeliin katsoo palloa ja sitten Koski tulee tilanteeseen sillä tavalla, että hän pyrkii suojaamaan sitä, että näytti monin verroin vahingolta tilanne, mutta tuomarit siinä katsoi sitten, että Markkeliin tuli tilanteeseen turhan voimakkaasti, mutta niin katsotaan nyt vielä kummalle se jäähy tulee, ei siinä kai se sentään nyt sitten Markkeliinille tulee, mutta kyllähän siinä nyt kun uudestaan vielä nähdään, niin Sami Koskikin ottaa vähän tuolla sen estämistyyppisen liikkeen. Punainen kortti. Aha. Nyt on kova ratkaisu, nyt on erittäin kova ratkaisu. Rasmus Markkeliin lähetetään ulos tästä pelistä. Ja täytyy sanoa, että tämä oli kyllä aika erikoinen ratkaisu. Mä en kyllä tuosta niinku punaista korttia saa mitenkään, koska kyllä tässä ainakin näytti siltä, että isku on tosi paha tuossa, mikä Koskelle tulee, mutta kyllä puhuttiin irtopallosta. Ja Koski ei saanut sitä palloa mun mielestä selkeästi tuohon niinku suojaukseen. Mutta ei missään nimessä kyllä punaisen arvoinen tilanne ja vaikea tilanne toki ehkä voidaan vielä tässä spekuloida. Eli korkea pallo, Koski tulee toista puolelta. Ja pallo ei ole siinä tuossa tilanteessa, Koski ei saa sitä niin sanotusti tuossa putoamisvaiheessa. Eli pallo putoaa tuon hänen kantapään kohdalleen ja Markkeliin tuijottaa sitten palloa ylöspäin ja törmää siinä, että kyllä mä pidän jopa jäähyä tässä jonkun verran kyseenalaisena, mutta punainen kortti mun mielestä aivan ylimitoitettu tuomio. Markkola olisi siinä tuollaisen diagonaalisyötä päässä, sitä ei uskalla Raikama lähteä kokeilemaan. Fitzner, Markkola, Lindfors, Pajukoski ampuu, erinomainen Hannulan torjunta. Siinä oli ensimmäinen Oilersin paikka, mutta hyvin Hannes Hannula torjuu. Sillä se yrittää Fitzner, palloa sinne maalin edustalle, ei onnistu Raikamo. Pajukoski ampuu ohi maaliin, siitäkään ei maalia tule. Korhonen, viimeiset sekunnit käyvät, Raikomokaan ei tuosta maalia onnistu tekemään. Lopulta pieni nokkapokka vielä siellä SPV-maalilla, mutta se ei muuta sitä seikkaa, että SPV voittaa tänään 4-2, etenee välieriin. Ja kyllä tästä kieltämättä vähän heikko maku jäi tuon punaisen kortin myötä.